Ei vaan tule, mutta nyt se tuli. Sen kunniaksi meikäläinen ajatteli ottaa tästä Jägermeisteria. Vaikka mä en juo oikeastaan mitään, mutta nyt mä ajattelin ottaa sen kunniaksi. Tätä on odotettu. Toinen shotti, vaikka mä en yleensä mitään ota, mutta nyt on hyvä syy ottaa. Kyllä tänään nyt saa juhlian. Hei, nyt saa juhlia! Vaikka olisi huomenna työpäivä, niin nyt saa juhlia. Näin. Meikäläinen ottaa vielä toiset tästä näin. Ja se on tässä. Sitä on odotettu. Tulihan se sieltä. Ei muuta kuin juhlitaan. Nyt juhlitaan. Näin. Ei muuta kuin oikein hyvää yön jatkoa kaikille. Ja ei kun musat soimaan ja bileet pystyy. No niin, huomenta ja hitto mikä tuntuu, että on vähän semmonen, niinku, ei nyt krapula, mutta vähän niinku krapulan alkua olisi. Pieni semmonen olo on, kun joi sitä saatanan paskaa. Jägermeisteria ja 2 snapsia, niin kyllä tuntuu jo vähän semmosena, niinku, että ois jo pieni krapula. On toi kyllä perseessä toi juoma, että onneksi olen tässä lopettelemassa viinanjuontia. Wow. Mulla on sen ihmeempää, kun mennään tänne vessanpöntölle vaan taas. Tehdään nyt näin ja sille ei voi mitään. Jos joku tästä ottaa herneen nenän, niin se on voi. Kattokaa. Ai. Jägermeister ja litran Jägermeister. 1 pullo tuli. Sitten oli vähän käynyt pieni vahinko tuolla. Jollekin niin täällä on toinen pullo sitä Jägermeister ja litraa. Nyt on 2 litraa Jägermeisteria. Pitäisikö maistella Jekkupatteus. Meni 1 pullo viinaa vessanpönttöön, mutta sinne se kuuluu. Ei oo meikäläisen juomia enää.